Caillou e sua babá estão lendo uma história, mas hoje é um dia muito especial. Caillou, você sabia que hoje é o dia de São Valentim? Este é o dia em que celebramos o amor. Caillou pensa por um momento. Celebrar o amor? É isso mesmo, Caillou! Caillou tem uma ideia. Ele decide dar um presente de dia de São Valentim para alguém que ele ama. Eu vou desenhar um cartão bem bonito com corações. Ah, que ótima ideia! Julie dá a Caillou alguns giz de cera e papéis. Caillou começa a desenhar corações com todo cuidado. Porém, desenhar corações é difícil e Caillou fica decepcionado com seu desenho. Ah, não está muito bonito. Eu posso te ajudar se você quiser. Eu gosto dos seus corações, Caillou. Que tal adicionar algo mais ao desenho? Caillou pensa em algo mais para desenhar. Já sei! Caillou desenha uma grande lua redonda. E ao redor da lua, ele desenha vários beijos em cores diferentes. O seu desenho está muito bonito, Caillou. Caillou agora está satisfeito. Caillou vai para o seu quarto e coloca o desenho lá. Para quem é o seu presente de dia de São Valentim, Caillou? É segredo! Caillou veste sua camisa favorita e depois ele pega uma gravata vermelha da gaveta do papai. Estou bonito com essa gravata? Você está sempre bonito, Caillou! Caillou está tão animado para dar o presente de dia de São Valentim que ele mal consegue ficar sentado. Quando a mamãe finalmente chega em casa, ele corre para encontrá-la. A mamãe se alegra de ver o seu garotinho tão bem vestido. Quem é este belo jovem? Fecha os olhos, mamãe! A mamãe fecha os olhos e Caillou coloca a surpresa de dia de São Valentim nas mãos dela. Pode abrir os olhos agora! Isso é pra mim? Eu desenhei uma lua porque eu te amo do tamanho da lua. Ai, o meu amor por você também é tão grande quanto a lua. Bem, eu te amo do tamanho da lua e de todas as estrelas e planetas. Caillou tem certeza de que ninguém pode amar alguém tanto assim. Kaapo vietti sadepäivää isovanhempien luona. Hän ajeli pikkuautollaan pöydän ympäri. Vrum vrum teet teet! Hupsista Kaapo kaatoi ison kirjan pöydältä, joka tippui auki lattialle. Kaapo oli utelias kirjan kuvista. Hän istui alas katselemaan niitä. Ai, sinä löysit valokuva-albumini. Kuka tuo on, mummi? Siinä on sinun ukkisi ja minä, kun olimme nuoria. Kaapo katsoi kuvaa uudestaan.
Eihän tuossa ole sinä ja ukki. Tämä kuva on otettu kauan sitten. Ukillasi ja minulla oli tapana tanssia paljon. Kaapo käänsi sivua ja jotakin putosi albumin välistä. Kas, se on meidän sininen rusetti. Se ilta, kun tämä kuva otettiin, osallistuimme suureen tanssikilpailuun ja voitimme ukkisi kanssa tämän rusetin. Vau, ykköspalkinto! Kaapo oli todella vaikuttunut. Näytänkö kuinka tanssitaan? Joo, minäkin voin voittaa ykköspalkinnon. Mummi laittaa musiikin soimaan. Tämä oli yksi meidän lempikappaleista. Kaapo ei ollut kuullut samanlaista musiikkia aiemmin, mutta hän piti nopeasta rytmistä. Katso mummi, minä tanssin! Kaapo hyppelehti jalalta toiselle. Hyvä Kaapo, tässä otan minun käsistäni. Kaapo rakasti tanssia mummin kanssa. Hänellä oli todella hauskaa. Sinun pitää vain kuunnella musiikkia. Mummi näytti Kaapolle muutaman vaikeamman askeleen. Kaapo yritti seurata ja kompastui. Katso tätä, mummi! Kaapo heilutti lantiotaan puolelta toiselle. Sinä taisit juuri keksiä uuden tanssin. Olet niin taitava tanssija, että voitat ykköspalkinnon. Mummi kiinnitti sinisen rusetin Kaapon paitaan. Hei te kaksi, näyttää siltä, että joku on saanut täällä tanssitunteja. Mummi opetti minulle. Kaapo alkoi tanssimaan ukille. Loistavaa! Ukki otti Kaapoa käsistä ja he alkoivat tanssimaan yhdessä. Mummi katseli tyytyväisenä, kun he tanssivat ympäri huonetta. Juuri silloin ovikello soi ja Kaapo juoksi avaamaan ovea. Se on äiti! Katso, sain ykköspalkinnon tanssista. Sitten hän näytti kaikille pienen tanssin, jonka oli oppinut. Kaikki kokoontuivat olohuoneeseen välipalalle. Äiti, tiesitkö, että mummilla ja ukilla oli tapana tanssia paljon? Ja he voittivat ykköspalkinnoksi rusetin. Niinkö? Kyllä, mummi ja ukki ovat todella hyviä tanssimaan. Mummi näytti minulle heidän erikoisnumeron. Ukki sai idean ja laittoi musiikin soimaan uudestaan. Saanko luvan, neiti? Kyllä, herra. Yhdessä he näyttivät kaikille tanssin, josta voittivat ykköspalkinnon monta vuotta sitten. Kaapo kiirehtii pukemaan ylleen hienot vaatteet. Tänä iltana hän menee ulos isän ja äidin kanssa, niin kuin iso poika. Roosa jää kotiin lastenvahdin kanssa. Ravintola on täynnä ihmisiä. Kaapo pitää isää kädestä ja katsoo ympärilleen. Täällä on hieman pimeää. Kaapo ei näe muita lapsia. Hän on ylpeänä aikuisten seurassa. Kaapo, katso, akvaario! Kaapo juoksee tervehtimään värikkäitä kaloja. Älä juokse, Kaapo, odota meitä! Äiti, en näe yhtään mitään.
Kaapo päättää istua polvilleen. Kaapo, istu niin kuin isot pojat istuvat. Juuri silloin ystävällinen tarjoilija lähestyy pöytää ja tuo Kaapolle lasten istuimen. Mitä sinä haluaisit syödä, Kaapo? Anna kun katson, äiti. Kaapo haluaa olla kuten aikuiset ja avaa myös ruokalistan. Kaapo on pettynyt, sillä ruokalistassa ei ole ainuttakaan kuvaa. Kaapo odottaa kärsivällisesti, kun äiti tilaa hänen suosikkiruokaansa, spagettia. Ruoan valmistuksessa kestää kauan. Kaapo väsyy odottamiseen. Hän ei jaksa enää istua paikallaan. Hän haluaa nousta ylös ja liikkua. Minne sinä menet? Kaapo ei tahdo enää istua. Haluatko sinä mennä vessaan? Okei. Kaapo löytää uuden leikin. Hänestä on hauskaa kuivata käsiään käsien kuivaajalla. Uudestaan! Kaapo juoksee lavuarille pesemään kädet uudestaan. Hyvä on, mutta tämä on viimeinen kerta. Tarjoilija tulee pöytään kannatellen lautasia käsivarsillaan. Kaapo on todella hämmästynyt. Vau! Äiti ja isä eivät ikinä tee noin. Kaapo maistaa ruokaansa ja irvistää. Ruoka ei maistu samalta kuin kotona. Kaapo, syö edes osa ruuastasi. Kaapolla ei ole enää nälkä. Hän haluaa leikkiä pöydän alla. Missä minun Kaaponi on? Kaapo hyppää esiin pöydän alta. Olen täällä! Kaapo, sinun pitäisi istua tuolilla. En halua enää istua. Haluan mennä kotiin. Juuri silloin tarjoilija tuo pöytään herkullisen jälkiruuan. Kaapo unohtaa täysin haluavansa mennä kotiin. Jee, minulla on nälkä! Kaapo on iloinen, että hän pääsi isän ja äidin kanssa ravintolaan syömään. Hän tuntee itsensä isoksi pojaksi. Tänään Kaapo menee ensimmäistä kertaa hammaslääkäriin. Vauhtia, Kaapo, emme voi myöhästyä. Kaapo ei vastaa. Minne hän on mennyt? Äiti löytää Kaapon kylpyhuoneesta. Kaapo, sinähän olet jo pessyt hampaat aamulla. Näyttääkö ne hyvältä, äiti? Kyllä, Kaapo, ne ovat kauniit. No niin, nyt on aika mennä. Hammaslääkärin vastaanotolla Kaapo ja äiti istuvat odotusaulassa. Kaapo pitelee nalleaan tiukasti. Sitten jostain kuuluu kummaa surinaa. Nalle, tulethan sinä mukaani, joko? Ystävällisen näköinen nainen kävelee Kaapon luokse. Hei Kaapo, minä olen Linda. Tule mukaani, niin näytän sinulle ja Nallelle, kuinka hampaat pestään oikein. Kaapo ja äiti seuraavat Lindaa pieneen huoneeseen. Huoneen keskellä on iso tuoli, jonka yllä on hassun näköinen lamppu. Istu tähän, Kaapo. Voiko Nalle istua myös? Totta kai. Kaapo ja Nalle istuvat hammaslääkärin tuoliin. Linda näyttää heille, miten tuoli liikkuu ylös ja alas. Linda laittaa tuolin selkänojan alas, jotta Kaapo voi mennä makuulleen. Mutta Kaapo vain istuu ylhäällä. Käy makuulleen, Kaapo.
Niin näen hampaasi paremmin. Linda näyttää Kaapolle pienen peilin, jota käytetään takahampaiden tarkastukseen. Hän käynnistää sähköhammasharjan, jonka harja pyörii nopeasti. Ai, tuosta se kumma ääni kuuluikin. Nyt puhdistetaan hampaasi kirkkaan valkeiksi. Okei. Kaapo tarkistaa, että äiti on vielä huoneessa. Kyllä, äiti on aivan hänen takanaan. Linda harjaa Kaapon hampaat. Sitten hammaslääkäri tulee huoneeseen tekemään tarkastuksen. Hei Kaapo, minun nimeni on Jaakko. Vau, sinulla on upeat hampaat. Pesetkö ne joka päivä? 2 kertaa tänä aamuna. Kun Kaapo on valmis, Linda antaa hänelle uuden hammasharjan kotiin. Saat valita laatikosta vielä 2 yllätystä. 2. Kaapo katselee tavaroita laatikossa. Hän valitsee suurennuslasin ja sormuksen. Suurennuslasi on minulle ja äiti saa sormuksen. Hei hei Kaapo! Hei hei! Kaapolla on ollut suuri päivä. Tänään hän oli ensimmäistä kertaa hammaslääkärissä.